Schwarz eturivi Stone Rossi Hayden, toinen rivi Lorenzo Toustavan Punier. Ja täällä Toni Elias sitten on kaatunut aivan viime hetkillä. Ja tässä saamme sitten Toni Eliaksen pulosajon nurimenon. Näin se tapahtuu, etupää pettää alta. Ja näin sitten espanjalaiskuljettaja liukuu aivan viime hetkellä ja tuottaa sitten mekanikoille pikkasen ylimääräistä työtä. Ja tässä sitten tämä kaatuminen toisesta suunnasta.